Moi! Haluan esitellä teille CCM:n uuden E-Flex 4.9 räpylän ja kilven. Räpylästä löytyy tupla T-pussi, joka parantaa näkyvyyttä ja pehmentää pussia. Uudet nauhat ovat pehmeämmät ja ne perantavat pelivalmiutta räpylässä. Lisäksi se saa pussin tuntumaan pehmeämmältä. Kämmen selälle löytyy säätömahdollisuus sekä sormille kiristys. 600 kulma, One Piece rakenteella, enemmän pinsettimäinen kiinnipuristus kuin Premierin 590 kulmassa. Räpylä on vuorattu Speedskin materiaaleja. Sitten kilpi. Täältä löytyy uusi nopea runneremmin säätö. Ja samaten tästä löytyy Speedskin materiaalit vuoresta. CCM 4.9.